Mikä toi on? 5,5% Se kuuluu heti avata. Ei päihteetön tapa. Niin justi. Se juodaan tässä pihalla kuule. Kenet saat turpaa saa? Ei, jos mä juon tän yhden, niin mä oon niin Se on iloinen kova Jonne tuli vittu, veti Jack Norrisin takakerrepotkulla nokkaan. Anna. Mikä vitun kamera toi on? Älä kierrä kameraa. Mutta kun mä haluan nähdä ton kameran. Otas käteen, kato. Se on kiinalainen GoPro vastaava. Se maksaa 60 full HD. Ei se suostu sitä vielä juomaan. Miksi? Yes. Eikö alkoholi? Stoppendalen. Pitäis mun niinku juoda? Haluatko sä hierommin alkoholi? Sä voit maistaa sitä. Vitun lukko. Hei, mä tarjoan sun luuden sitten. Onko sulla näitä lisää? On niitä lisää. Sittenhän tossa näitä oli. Ei pysty juomaan. Ei pysty juomaan. Sitten maastopalo. Ihan apoja. Eiköhän vittua tää oo. Eikö se ole aika laimeeta? Ihan hyvä. Eikö mietit, että kun ei sihahtanut? No mä ajattelin. Mä katsoin, kun sä avasit sen sille napsia. Jaa. Kato sitä, kun saa vittu juoda. Nosta se ylös ja kato sitä pohjaa. Rapsuta vähän siitä. Älä ota sitä pois. Sä oot ihan vittu mukava jätsi. Oi